kanssa. Me pelaa Fortnitea näppäimistöllä ja hiirellä. Tän peliin. Ei tuo. Toi solo. Ja mä yritän saada tällä videolla 4000 kultaa. Mä tarvin enää 150. Tai sinne saada enemmänkin, mutta ihan. Mene. Minä katto. Kai me pelaan, kattokaa. Tuo näkyy. Kattokaa, jos mä haluan ottaa tota, niin pitää painaa eestä. Mun peli ehkä vähän bugaa. Mitä on tapahtunut? Niinku... Mitä se syystä tapahtuu? Mun peli niinku meni jotenkin oudu. Haluaa olla aika kukaan maassa. Heiis. Mä haluan. En ole. Heiku! Oh, mä olin ekana maassa! Mitä ihmistä? Sain ton bugin takia, mut... 1000 XP:tä. Miks tää on näin outo pelata? Mitä? Ai tässä syödä. Oli ekana kuka oli maassa. Mistä toi inventori avata? Tosta. V ja... En mä saa näkää. Eiku, aa joo, sä vedä niinku tälleen. Mä olin eka kuka oli maassa. Johan pitäis. Miettikää tota. Mä en tota. Eiku, mitä mä nyt tota heitän, kun... Noin. Minä tappaan nää pelaajat. Ja mulla on peli huonoja asettamme pistooli, niin... Miks mä aina teen noin, kun mun pitää tehdä näin, kattokaa. Klikkaa siitä, sitten X. Tästä se tähtää ja tässä. Kestä nyt ikku. Kuka ei oo ottanut arkku? Kuka ei oo ottanut kultaa? Mä oon tän SMG, vaikka se on surke. Ai eikä kukaan maassa. Mä kestä tosiaan uska.
kahvi määrässä. Tää on parempi SMG. Tää on tää keltainen. Ja se on parempi. Mitä löytää HP:tä? Jos mä kuolen niin oikeesti. Te ette tiedä kuin hyvä tuo juttu tuolla on. Eiku. Mikä tää on? Ei se ollut. Ei mikä tästä. Mikä tää? Ei mikä tää on? Tää on tossa. Ei älä mene minnekään. Ouu, kattokaa. Mä menetin kyllä mun yhden tilan. Eiku, en mä menettänyt mitään, kuulkaa. Mä menetin vaan tot... Kuulkaa, nythän mä alan leikki. Oh, sä voit tupla hypätä. M pääsee kaan. Okei. Okay. Ei hyppää, miten mä pääsin pois? Ai eestä. Ai joo. Mä oon ihan tappettu. Tätsä. Täällä on käyty. Tai en mä tiiä. Paus leveli. 107. Jos joku tulee mä kuolen. Oh, sieltä eikö siis HP:ta. Let's go. Ja niin mä en saa enempää tästä. Tää on joku. Täällä miettikää jos jo pelaaja tulee. Niin mä vaan menen tälleiseen. Kattokaa tätä autoa. Menen paljon. Mä tein 100! Mä voin tappaa sen. Kattokaa tälleen. Mene! Vuoks! Ai 50 pelaajaa jäljellä. Ai joo, niin mä... Hollani pelaaja. Mä olisin ampunut sen, mun niinku... Se... Mä olisin tähdännyt hyvin, että mä en... Mä seuraan tätä. Mä haluun tiimata sen kaa. Mä voin kyykätä tällä. Tipun kuolen... Otaks mä tää magia? Mä menen varovasti. Voinko mä hypätä ilmaa? Mulla on toi. Ei, mä voin vaan tupla hypätä. Tuolla, jos tää on mun kädessä. Mä... Hei. Hei, se on pelaaja. Taas toi sama. Mitä mua ammutaan? Mitä mua ammuttiin ees? Ai, tuolta. Mä uuden väle. Et ota mun asetta. Et ota mun miakkaa. Et ota mun sitä. Ei se ottanut sitä, vaikka se on parempi mitä tuolla.